Kiboruski. Täältä tullaan Venäjä. Se olisi KHL without the map. Venäjä special putkalla Manninen lähtee valloittaa tuon itärajan tuolta. Ja tällä kertaa me ei oikeasti ängetty ketään kenenkään mukaan niin kuin hirmu väkisin, vaan meidän pyydettiin. Jokerit lähestyi ja eihän tämmöistä voi kutsusta kieltäytyä. Että nyt lähdetään vähän katsoa, että miten ne veli venäläinen hoitaa sen homman tuolla. Tuolla noin, tuolla on Venäjä. Huomenna jo heti jännitys katossa, siellä on Sibiri vastassa ja kuulemma aivan yksi liigan kovimpia kotiyleisöjä ja lato ihan täynnä ja uhkailija penaa maalissa, että ai kyllä on hieno päästä kattoon. On se hieno liiga ja kaikki. Jännittävä nähdä kyllä, tulkavas katsojat mukaan tänne reissulle. No niin, kerrankin oltiin ajoissa ja tossa Jokereiden kaveri ottikin meidän passit ja viisumit ja ensimmäinen kommentti oli, että olkaahan ihmisiksi, että lupa on hyvä. No niin, ei ole päästy jos lentokoneeseen ja nyt jo tulee ilmasta tavaraa. Joo, ei. Pärjätään. Sitten lähtee. Hei hei rakas kotimaa. Tila on törkeä hyvin, mutta heti semmonen huomio, että mahdollisimman kauas jouduttiin istua jo niin kuin pelaajista. Ihan tänne perimmäiseen penkkiin. Se on tavallaan varmaan ihan hyvä. On. Kato, tässä niin kuin pikkuhiljaa lähennytä. Eihän niin kuin, ei tämmöseen jengiin tullut niin kuin ihan nuivaa sisällä. Ne huutelee sen, että sillä on niin matkustussukat. Se haluaa esitellä sen matkustusasua. Miten muuten sä vietät aikaa, kun tuon tabletin edessä? Tabletilla kirjoja. Siinä menee lentomatkat aika hyvin. Ja kattelen jätkien monopolirinkiä sitten tuossa, että miten niillä edistyy. Siihen mä en lähde mukaan, mutta onko on monopoli keisari? Tällä hetkellä on Sotsi menossa voitto. Sotsi? Mä oon Hotsi. Mutta se on tää Hotsi Domino. Mä oottelen tässä vuoroa, että mä nousen ykkösdivariin takas. Tähän lähti ahnehtiin. Ai sulla on hotellit tuollakin. Tsing tsing! Oliko toi nyt hyvä vai huono? Ei ollut vissiin hirveen hyvä. Ei ollut hirveen hyvä. Kaikki tietää, että Atte on siis Nivalasta, josta on myös toinen kova karju, eli Pasi Nielikäinen. Niin jos joutuisit painimaan Pasi Nielikäisen kanssa, niin kumpi voittaisi? Kyllä mä luulen, että Pasilla on enemmän kokemusta niistä hommista, mutta totta kai mä vastaan itteni tässä vaiheessa, kun se ei ole niin vastaamassa tässä samassa tilanteessa. Kyllä. Haaste on heitetty. Mä luulen, että tuossa niin ensi kesänä niin Nivalan torilla. Onko Nivalassa tori? On, totta kai joo. Kaikissa isoissa kaupungeissa on tori. Kyllä. Nivalan torilla niin Pasi Nielikäinen vastaa Atte Ohtamaa painimatsi. Minä alan järjestää sitä. Aika kova on suunnitelma kyllä. Hyvä. Jatketaanpa tästä myöhemmin. Mitä toi on toi mehu, mitä sulla on tossa? Mustikkamehu, kun näkee kiekon paremmin kentällä. Minäkin otin mustikkamehua tällä. Näkee kiekon paremmin. Ootko Jorta käynyt aikaisemmin Venäjällä? Oon mä käynyt Venäjällä, mutta ei, kyllä mä oon käynyt Venäjällä. Muutamia kertoja. Miten nyt kun on harkkapelit ja 4 peliä runkosarjaa vedetty alle ja näin, niin onks iso ero liigakiekkoon KHL? No kyllä se hyökkäyspelaamisessa niin
kauhissa on iso ero. Tota, liigassa on kyllä paljon tiiviimpää puolustamista. Täällä mennään kovaa päästä päähän. Tota, sitten totta kai on niinku hyökkäystaitoa enemmän venäläisille kuin suomalaisille. Siinä ehkä iso ero. Oletko niinku tykännyt KHL-tyyppisestä lätkästä? No kyllä on tykännyt. Mähän on vähän kuin puoliksi venäläinen, kun sen letin laittaa tuohon. Semmonenhan meidän täytyy tietenkin kysyä vielä Jorelta, että minkälainen fiilis nyt niinku hesalaistuneena? Erittäin hyvä fiilis. Olen tykännyt kaupungista ja ei ole Jyväskylän maalaiskunta eikä. Voin miettiä vaikka edes asumaan Helsingin. Olen kyllä tykännyt. Se on nopeasti juurtunut tämä kaveri, mutta en yhtään ihmettele. Kyllähän Helsingissä on hyvä ihmisen olla ja hengittää. Minä sanoin, että klassinen moka, mutta en tiedä kuin klassinen tämä on, että mun viisumissa oli näppäilyvirhe, eli vuosiluku, kun pitäisi olla 81, jolloin on syntynyt, niin oli kirjoittu viisumiin 91, että tota, saapa nähdä pääsikö tuonne ollenkaan, että tässä sitä nyt sitten odotellaan, että tulee mieleeni Tom Hanksin tähdittämä elokuva, missä se väijyy siellä terminaalissa, eli terminaalihan taisi olla se elokuvan nimi. Eli ehkä se on Mannisen pojalla vastaava kohtalo edessä. Tänne jäin. Ota joukkueeseesi luottopelaaja, joka on aina paikalla, kun häntä tarvitaan. Meiltä ensimmäinen 400 euron laina kuluitta ja täysin ilman korkoa 30 päivän maksuajalla. Lue lisää osoitteessa vivus.fi. No niin, eli maahan päästiin. Kuule tuohon buffiin. Kukkosenkon kanssa jatkamaan matkaa tuohon minibussiin. Kovasella mennään. Tähän yhdessä tarvii kuvata. Monta tähän. Mä sanoin, puhuin äsken venäjää. Sanoin, että spasiipa tuolla kuskilla. Sukkes. Ja sitten ollaan sisällä. Oi, nyt on helppo. Mihin me ekana? Kato, WhatsAppissa 18. Niinkö sitten me snappi? Otetaan mennä snappi. Oletko yksi hotellissa huoneessa vai kenenkään? Ei, huoneessa. Jaakola, sanotaan just, että jos lomaa aika aikaisin nukkuun, niin hyvä. Pitää ehkä lähteä itse pois. No meillä on 502, niin Jaakola tykkää mennä jo 10 nukkuun. Joo, me mennään 3-4 maassa. No se on mullakin aika lailla sama. Tämä en ole ehtinyt katsoa Jokereiden yhtään peliä vielä tällä kaudella kokonaan. Mutta yhden Juha Matin suorituksen on nähnyt ja siinä meni kiekko ensin jalkojen välistä ja rystylä Peltosen Villeen eli maaliin. Niin, tota, miten muuten meni tämä alkukausi? Siinähän se ihan ok. Ihan kiva ollut pelaa. Tatuointi, mikä näyttää vähän vyöruusulta, niin onko, onko mitään tarinaa siinä? Ei varmaan tarvitse. Mitä noista sä tarkoitit? Totta. Siellä on kalas. Se on paha se. Kaveri. Ties mitä tarkoitin heti. Joo. Ei oo mitään sen kummempaa tarinaa tähän. Tuota, ihan hyvin on voinut kyllä. 91-2 kauden aikana niin oli tämmöisiä punaisia hokiliigapatukoita, jossa oli se semmoinen keksisuklaa ja sitten se tarra aina. Joo. Ja pystyi kerätä näitä SM-liigajoukkoita täyttä. Muistatko, ketkä kuusi henkilöä oli Jokereiden kentällisessä? No Ketterer oli varmaan maalissa. Kyllä, oikea vastaus. Olisiko Valtteri Immonen ollut puolustuksessa. Oikein. Kapteenina vielä. Joo. Väliknoppina voisi olla monta mä naurasi. Mä tiesin kaikki. Ettiin. Yhtä vaille tiesin kaikki. Taisi olla jopa kahta vaille. Yhtä vaille tiesin. Kyllä mä lähden niinku toista pakkia Mika Strömbärinä. Niinku. Ströbä. Sut muistetaan. Hyökkäät on varmaan Juha Lindi. No nyt tuli kyllä virhe. Joukkueessa oli kyllä, mutta ei ollut siinä kolme sakissa. No Janetski.
No, minä ei ollut Janetskikkaan ikävä, kyllä. Mäkin luulin itse asiassa, mutta ei ollut sekki. Oot Selänne. No Selänne oli. Joo. Niin. No ne itse asiassa sen verran voi... Onko Keijo säilyä? Kyllä, Keke. Tai Kete, kummaksi sitä nyt sanotaan. Mutta, sitten viimeisenä, niin sentterihän me tarvitaan. Joo. Siis Janetskihan niiden kanssa pelasi sillä kauella, mutta kun nämä patukat tehtiin ennen sitä, niin, tavallaan edelliskauen ehkä se ykkössentteri. Myös Oulun Kärpissä vaikuttanut 80-luvulla ja muistaakseni Ilveksessä. Ilves ja Kärpät. Jari Lindros. Lindros oli Jypin miehiä enemmän, mutta Pekka Järvelä. Rono. Kyllä. Siis se oli haastattelijana maalin jälkeen sitten. Rono lempinimestä lisäpiste. Tiedätkö mitä joukkoa, että Mika Strömberg valmentaa tällä hetkellä? Se on kakkosdivisioonan eteläosaston Viikinke. Missä eksoottisessa jääkiekkomaassa Viikingit kävi pyörähtämään pari ottelun verran tässä pari viikkoa sitten? Aika pahaa, mutta veikkaisin, että eksoottinen jääkiekkomaa. Olisiko Englannissa? Kyllä. Ja tästä on tulossa sitten dokumentti myös tämän syksyn aikana. Tämä ei ollut missään muotoa millään johdateltu mainos Vikingit Goes Global -dokkariin, mutta tämmöistä meillä täällä. Miten Juhani, niin onko sulla mitään dokkareja, mitä haluaisit mainostaa? Tässä? Mutta akku loppuu tästä kamerasta, niin laitetaan pois. Tulee mieleen yksi semmoinen valtion laitos tästä, mä Juhille ja Päivällä sanoinkin, että ihan kun oltais armeijassa, ekana odotetaan koko ajan ja sitten syyään, sit odotetaan ja sit taas syyään. Tiedätkö mitä valtion laitosta tarkoitan? Sanoit kyllä sen siinä. Mä sanoin. Eli tien, mutta ainut ero siinä, että täällä on oikeesti hyviä nää ruuat. Mitä sä syöt näin iltapalaksi? Aktivia. Danone. Tässä onkin. Kirsikka flavori tässä ja sitten sitä vierestä löytyy partavaahto. Juhihan otti tällä partavaahdolla. Sitten on tämmösiä sokerimyslejä. Mulla meni ihan taas. Erittäin vammakuusta. Juhihan on energia. Koko ilta luo. Niin kananmunat on kuulemma tosi hyviä. Proteiinin lähtee. Tää voi olla kyllä vähän legendakin, mutta Chris Simoni pelasi silloin Novokutsunitskissa ja Petrus Alekki pelasi. Missähän joukkoissa, olisiko se ollut Haparovskissa tai jossain. Se teki eka erään 2 maalia ja Simon oli käynyt ilmoittaa sille, että mä tapaan sut, jos teet 3. ei tehnyt ennen. Mut tiedätkö kuinka monta tappuukasta mä oon saanut? Aika monta. Baarissa. Kyllä sieltä tulee. Sinne on parkkeerattu 2 autoa. Mulla on vähän sama olo kuin Rocky, kun se meni sinne Ivan Dragon kanssa taistelemaan. Ihmiset tuijottaa, täällä on vähän kylmä ja helvetisti kaikkea virkavaltaa paikalla ja meitä kytätään vähän. Pressbox, we are back. Kohta päästään kattoon mitenkään. Pilasinko tulla aivastukselle? Missä